joukkoon ja olet mukana Mediatalomme kasvutarinassa. Olet hyvässä seurassa. Voit tehdä osakemerkinnän helposti ja turvallisesti osoitteessa alfatv.fi/osakeanti. Hyvää iltaa ja tervetuloa Tavallisen Virtasen seuraan. Tämä on suora lähetys suoraan Keravalta. Ja tänään me puhumme päihdepolitiikasta. Me puhumme huumeista, lääkkeistä ja muista aineista, kielletyistä ja sallituista. Vihreiden puoluekokous pani tähän keskusteluun vauhtia sattumalta juuri toissa viikonloppuna, kun puoluekokous vastoin puoluehallituksen kantaa päätti kannattaa kannabiksen myynnin ja käytön laillistamista. Muun muassa tästä aiheesta meillä ovat tänään täällä keskustelemassa Mirka Vainikka, Irti huumeista ry:n toiminnanjohtaja ja Henri Soinunmaa Humania päihdepolitiikkaa -yhdistyksestä. Tervetuloa teille molemmille. Kiitos. Jos Mirka vaikka aloittaisit kertomaan, että mitä tämä Irti huumeista -yhdistys tekee. Eli Irti huumeista ry toimii huumeiden käyttäjien, toipujien ja läheisten hyväksi. Ja meidän tavoitteena on saada ihmiset pysymään kiinni elämässä ja irti huumeista, jos näin voi typistää. Eli halutaan auttaa, tarjotaan tukea. Erityisesti sit nykyään läheiset on he, jotka on meihin tosi paljon yhteydessä ja kantaa sitä huolta ja murhetta sisällään. Kuulostaa aika humaanilta. Henri, onko Humania päihdepolitiikkaa ry samalla asialla? No joo, me ei olla niinkään niin kuin tuollaisen suoran kosketuksen kautta tekemisissä tämän aihepiirin kanssa, vaan nimenomaan niin kuin poliittisesti ehkä semmoisella yleisemmällä ylätasolla enemmän. Mutta meidän yhdistyksen lähtökohtana on se, että päihdepolitiikan tulisi perustua tutkimustietoon ja parhaisiin olemassa oleviin käytäntöihin. Ja ehkä semmoisena yhtenä keskeisenä linjana on se, että päihdepolitiikassa olisi syytä painottaa tällaisen rangaistuspolitiikan sijaan niin kuin tukea, auttamista, sosiaali- ja terveyspolitiikkaa. Selvä. Otetaan tämä vihreiden puoluekokouspäätös nyt tähän tarkasteluun. Te olette siihen tutustuneet jonkin verran. Mulla on se tässä. Se on itse asiassa 10 sivua pitkä päätös, joka sisältää paljon kaikenlaista aika hienoa tekstiä. Täällä mainitaan ilmastonmuutoksen torjunta ja antirasistinen politiikka, yksilön vapauden kunnioittaminen. Painotetaan sitä, miten kieltolaki, siis kannabiksen kieltolaki on epäonnistunut ja että laillistaminen olisi tähän ratkaisu. Kieltolaki tekee kannabiksesta vahvempaa kuin se olisi laillistettuna. Kieltolain vuoksi alaikäiset saavat kannabista nykyään liian helposti. Kieltolaki ylläpitää epätasa-arvoa ja rakenteellista mielivaltaa. Ja sitten tämä kriminalisoinnin taustalla oleva porttiteoria on itse asiassa argumentti kieltolakia vastaan, ei sen puolesta, ja näin poispäin. Tässä oli vahvoja perusteluja tämän laillistamisen puolesta, niin mitä mieltä olet tästä? Sano Mirka ensin oma kantasi tähän vihreiden aloitteeseen. No siis se päätöshän siinä on aika lyhyt, ja siitä kyllä propsit vihreille, että päätöksessä esitetään nimenomaan satunnaiskäytön näkökulmasta näitä asioita, ja jotenkin sillä lailla, että siinä ei ole lähdetty kuitenkaan sitten tuulettamaan sillä, että mitä haittoja voitaisiin vähentää tai jotain tämmöistä, mikä meillä aika usein kannabiskeskustelussa menee sekaisin, että mitä mistäkin seuraa ja mitkä asiat on syy-yhteydessä. Ne perustelusivut, niin siellähän on monenlaista perustelua, jotka voidaan kyllä kääntää myös juuri päinvastoin, että esimerkiksi kannabiksen kasvatus, jos halutaan nostaa THC-määrää, niin se ei ole kyllä mitenkään vihreätä muuten kuin ehkä kannabis on kasvina vihreä, mutta tarvitaan paljon sähköä ja vettä ja hajuhaitat on ilmeiset ja kyllä näistä on taloyhtiöillä esimerkkejä, kun sitten on vesivahinkoja ja muita tullut. Mutta kokonaisuudessa keskusteluavauksena ihan ok ja ei mun mielestä yllättävä sillä lailla, kun mä muistan 2000-luvun alkupuolella,
eduskuntavaaleja silloin vihreiden nuorten puheenjohtaja Raake pössytteli jossain vaali. Kolmen sepän patsaalla. Niin. Joo. Ja sehän oli mediassa siihen aikaan, että vihreissä on ollut tuon tyyppistä henkeä ja toi aloite ei sinällään, eikä ne perustelutkaan mun mielestä ota vahvasti kantaa siihen, että mitä meidän suomalaisessa päihdepolitiikassa tapahtuu. Meillä käytetään sekakäyttöä, on meidän juttu ja todennäköisesti, jos kannabis laillistetaan, niin se tulee sinne alkoholin, tupakan ja muiden päihteiden rinnalle, eikä korvaa alkoholia tai tupakkaa. Joo, kysymys on monitahoinen. Henri, miten sinä ja humaania päihdepolitiikkaa yhdistys suhtaudutte tähän vihreiden aloitteeseen? Joo. Ehkä sanon ihan lyhyesti tuohon Mirkan kommenttiin, että tietenkään kannabis ei ole tulossa, vaan on jo tosi paljon osa meidän yhteiskuntaa. Ja näyttää siltä, että tästä kieltolakipolitiikasta huolimatta sen käyttö, niin kuin muidenkin huumeiden käyttö, on ollut lisääntyvää jo 10 vuosien ajan vähintäänkin. Mutta joo, kyllä mä pidän tuota hyvänä keskustelun avauksena. Ehkä niin kuin sä etukäteen pyysit pohtimaan myös, että mistä niin kuin mistä on samaa mieltä, mistä on eri mieltä, niin ehkä tuntuu, että suoranaisesti niin kuin niistä laillistamisen vaikutuksista ollaan aika optimistisia sillä tavalla, että sillä ei olisi esimerkiksi mitään vaikutuksia käyttömäärin tai tämän tyyppistä. Mutta musta tuntuu, että kannattaa ajatella tätä laillistamiskysymystä niin kuin laajemmassa kontekstissa huomioiden, ei pelkästään se esimerkiksi, että lisääntyykö laillistamisen myötä kannabiksen käyttö, vaan pitää huomioida se, että minkälaisia vaikutuksia tuolla huumeiden kieltolailla kaikkinensa tällä hetkellä on meidän yhteiskunnissa, ei pelkästään Suomessa, vaan globaalisti. Et mä niin kun, jotta voisi ymmärtää, että minkä takia se paine tuohon on suuri, niin kannattaa pohtia myös sitä, että mun mielestä yksi tärkeä näkökanta on se, että tämä kieltolaki on luonut tilanteen, jossa kansainväliset laittomat huumemarkkinat on kansainväliselle järjestäytyneelle rikollisuudelle valtava tulonlähde. Joo, palataan vielä tuohon noihin huumemarkkinoihin tässä ohjelman loppupuolella, mutta haluaisitko Mirka vielä kommentoida tuota? Joo, ehkä sillä lailla, että mä jotenkin ajattelen, että meidän suomalainen huumepolitiikan linja ei ole mikään, niin kuin, jos kansainvälisestikin arvioidaan, niin mikään hyvin mikään reuna, vaan aika tyypillinen suomalainen linja. Kultaista keskityötä haetaan ja sillä lailla meillä toimii tämmöinen kahden raiteen huumepoliittinen linja. Eli viesti on selkeä, kaikki huumeisiin liittyvä toiminta on kiellettyä, mutta sitten samaan aikaan hoitoon voi hakeutua ja hoidon kautta päästä saada uuden otteen tästä elämästä. Mä haluaisin tämmöisen hypoteettisen kysymyksen esittää teille, kun kannabis kriminalisoitiin Suomessa eduskunnan päätöksellä 70-luvun alussa. Äänestys päättyi tasan ja arpa ratkaisi sen ja siitä tuli laitonta sen käytöstä. Mitä jos se arpa olisi mennyt toisin ja meillä olisi nyt 50 vuotta ollut lailliset kannabismarkkinat Suomessa? Minkälainen päihdetilanne tässä maassa olisi siinä tilanteessa? Oletko miettinyt tätä? No. Tietenkään sitä ei voi kukaan suoraan sanoa, että nämä on aika vaikeita kysymyksiä, niin kuin mitä olet tässä esittänyt jo ennen kuin tultiin studioon, että kun meillä ei ole kunnollista tietoa asioista, mutta sen takiahan nämä politisoituu nämä asiat. Ja mä ajattelen niin, että siellä paletissa olisi enemmän ehkä kannabiksen käyttöä ja meidän myöskin mielenterveysproblematiikka ei olisi varmaan vähäisempää kuin tänä päivänä, jos kannabiksen käyttö olisi tosi paljon aktiivisempaa. Entä Henri, mitä jos eduskunta olisi silloin päättänyt toisin? No sitä on vaikea sanoa sikäli, että tämä Suomen huumausainepolitiikka on kuitenkin tullut myös paljon muista maista, että voi olla, että tämä kansainvälinen politiikka olisi joka tapauksessa luonut painetta Suomelle muuttaa linjaustaan. Mutta mikäli mä ajattelin, että siinä oltaisiin pitäydytty, niin on tosiaan mahdollista, että kannabiksen käyttö ja siihen liittyvät lieveilmiöt olisi jossain määrin suurempia, mutta on samanaikaisesti mahdollista esimerkiksi, että Suomessa se järjestäytynyt rikollisuus, joka on kerännyt paljon resursseja niin kuin laittomilla kannabismarkkinoilla, niin olisi heikommassa asemassa. Että tässä taas, jos katsoo niitä kansainvälisiä trendejä, niin kyllä se kieltolaki näyttää ruokkivan järjestäytynyttä rikollisuutta ja poliisin korruptiota ja tällaisia ilmiöitä. Että tosi vaikea sanoa, että mitä kaikkea se olisi tuonut. Tässähän on ollut keskustelussa vuosikausia tämän nykyisen kriminalisointilinjan rinnalla tämä dekriminalisointi. Mm. Ja sitten on ollut tämmöinenkin vaihtoehto kuin depenalisointi, että pidettäisiin edelleen myöskin käyttö laittomana, mutta siitä ei rangaistaisi. Ja sitten
tämän viimeinen ratkaisu on tämä legalisointi, eli myynti vapaaksi, niin kuin Bob Marley vaati Jamaikalla 70-luvulla. Ja nyt tämä nykyinen tilanne on osittain mielivaltainen, koska poliisilla on aika paljon harkintavaltaa siitä, että viekö he eteenpäin jotain satunnaista pilvenpössyttelijää tai sitä keissiä. Niin mikä näistä eri vaihtoehdosta nyt olisi niin kuin teidän yhdistyksen kannalta paras mahdollinen? Me kannatetaan tätä nykyistä käytäntöä ja me nähdään kyllä se niin, että tehdään aika paljon poliisin kanssa yhteistyötä myöskin ja kyllä yhteinen käsitys mulla useiden poliisien kanssa on se, että poliisitkin ohjaisi ihmisiä paljon enemmän hoitoon, jos meillä hoitoon pääsisi. Valitettava tosiasia on se, että jos otetaan ihminen kiinni viikonloppuna, yleensä ei oteta pelkästään huumeiden käyttörikoksen takia, vaan siellä on muutakin rikollisuutta. Ja jos poliisi siinä vaiheessa haluaisi viedä hoitoa ihmistä tai ohjata hoitoa, niin ei meillä ole sellaista paikkaa, mihin sä voit 24/7 ihmisen ohjata, vaan yleensä se menee päihdepolien kautta, jotka toimii 8-4 välillä. Ja tässä on meidän ehkä yksi isoimpia kulmakyviä, että hoitoon pääsy on tehty liian vaikeaksi. Että 20 vuotta sitten hoitoon pääsi helpommin kuin tänä päivänä. Niin, Henri, tämä kysymys siitä, onko legalisointi parempi kuin dekriminalisointi. Osaatko sanoa selvästi? Niin, no ne vastaa tavallaan aika eri aspekteihin tästä, että kyllä musta vaikuttaa selkeästi niin kuin kansainvälisen tutkimusnäytön perusteella siltä, että toi dekriminalisointi vastoin monien pelkoja niin ei automaattisesti johda esimerkiksi käytön lisääntymiseen. Ja tällä hetkellä on ilmeistä, että se rangaistavuus ja pelkästään jo sen uhka ja se, että se just se uhka toteutuu aika mielivaltaisesti tai satunnaisesti ihmisille, niin on aika haitallista. Se lisää paljon päihteisiin liittyviä ongelmia. Se on mun mielestä sikäli niin kuin helpompi näistä, että sille Suomessakin on kannatus paljon suurempaa. Toi laillistamisjuttu, niin mä näkisin, että me saatetaan olla Suomessakin vielä lähitulevaisuudessa sellaisessa tilanteessa, että me todetaan, että meidän on pakko laillistaa just nimenomaan sen kriminalisoinnin merkittävien haittojen vuoksi. Ja sen takia sitä kannattaisi mun mielestä miettiä ihan niin kuin korkeammalla politiikankin tasolla jo hyvissä ajoin, että jos siihen tullaan, niin miten se toteutetaan sellaisella tavalla, joka ammentaa muiden maiden kokemuksista siitä, joo, mitkä on niin kuin sudenkuopat ja mitkä on. Mirka, Suomi on tavallaan käynyt 50 vuotta tätä sotaa huumeita vastaan ja sotaa kannabista vastaan. Niin miten se on onnistunut se sodan käynti? Mä en kyllä käyttäisi tästä sanaa sota. Jos me verrataan niin kuin niitä maita, jotka oikeasti käy huumesotaa, Meksiko tai sitten vaikka maita, joissa voidaan saada oikeasti kuolemantuomio huumeiden käytöstä. No Aasiassa on monia maita. Joo. Niin meillä on aika leimiä tämä homma siihen verrattuna. Kesyä. Niin kesyä suomeksi sanottuna. Ja sillä lailla ajattelen, että meillä lainsäädäntö ohjaa ja meidän lainsäädäntöä tehdään nimenomaan siitä näkökulmasta, miten suomalaiset vois hyvin. Mun mielestä tässä huumausainelainsäädännössä oleelliset ihmiset on ne niin kuin lapset ja nuoret, miten me pidetään heidät kuivilla ja irti huumeista. Ja sitten toinen oleellinen porukka on ne ihmiset, joilla on paljon hoitoa ja apua tarvitsevat, jotka tippuu tai on riskissä tippua. Hyvä, kiitos. Meidän täytyy siirtyä tästä mainoskatkolle, mutta palataan tauon jälkeen. Puhutaan hetki vielä tuosta lääkekannabiksesta. Mutta hyvät katsojat, pysykää kanavalla. Että aamulla kun silmäni mä avatuksi saan, niin heti ryhdyn Järviradiota kuulemaan. Järviradio jatkaa kasvuaan. Kuuntelijatutkimuksen ylivoimaisesti kuunnelluin valtakunnallinen radiokanava, joka viides yli 30-vuotias kaupallisten kanavien kuuntelija kuuntelee Järviradiota lauantai-iltaisin. Parhaat mainosajat myydään nyt. 2 viikon tehokampanja. Mainos 15 sekuntia, mainosajo 66 kertaa, tavoittaa 2 220 000 bruttokontaktia. Veroton hinta 1485 euroa. Soita 0500 557 234. Järviradio kuuluu yli 50 eri taajuudella ympäri Suomen, myös netissä järviradio.fi. Vain yksi on paras valtakunnassa, Järviradio. Nostalgia festivaali Ikaalisten spa ja resortissa 29.–30. lokakuuta. Konsertin, laulukilpailun ja tanssin kerran.
tilaa kotisiivouspalvelu Keradurilta. Meiltä saat luotettavaa kotisiivousta positiivisella asenteella ja vakituisella siivoojalla. Katso hinnastomme sivultamme keradur.fi/kotisiivous ja tilaa testisiivous. Keradur kotisiivous, hymy kuuluu hintaan. Mikäs peli se tuo on? No tämä on kuule se uusi nopeampi malli. Tuohan kattoo. Huomasin. No tässä on kuule lämmitin, niin hommaisit sinäkin tämmösen. Ei tarvitsisi kesää talavia tuo karvereuhka päästä ajella. No mikä vika se tässä on? No kuule mietipä sitä. Liiku edullisesti sähköllä ilman ajokorttivaatimuksia. Ota yhteyttä psmotors.fi. Kotimaisen musiikin kestotähdet Niina Tapio, Sonja Lumme, Joel Hallikainen ja Amadeus Lundberg nousevat suuren syyskonsertin lavalle 27. päivä syyskuuta. Tämä upea konsertti pidetään Helsingin kulttuuritalossa ja liput ovat jo myynnissä Ticketmasterissa. Luvassa on kotimaisia ja ulkomaisia ikivihreitä, samoin kuin aivan uusia lauluja artistien ohjelmistoista. Tule mukaan tähän hienoon konserttiin! Tervetuloa takaisin Tavallisen Virtasen seuraan. Me puhumme päihteistä ja päihdepolitiikasta. Mirko Vainikka ja Henri Soinnunmaa. Meillä jäi tuossa vähän kesken tuo keskustelu siitä, että minkälaisiin tarkoituksiin kannabista käytetään. Me puhuttiin viihdekäytöstä, mutta yksi ryhmä, jotka kannabista kokevat tarvitsevansa, ovat esimerkiksi kipupotilaat, erityisesti MS-tautia sairaat, joille lääkärit voivat määrätä kannabislääkitystä. Mutta monet heistä valittavat, että näitä reseptejä on tosi vaikea saada uusittua. Lääkärit pelkäävät jotakin toimenpiteitä heitä vastaan. Niin miten suuri ongelma tämä on ja mitä sille voisi tehdä? Henri, jos sä voisit aloittaa tästä teemasta. Joo, kyllä musta vaikuttaa siltä, että justiin kannabiksen huumestatuksen vuoksi Suomessakin on pelkoa jonkin verran lääkäreillä niin kuin kannabiksen kokeilusta lääkkeenä ja sitten myös niin kuin näillä valvovilla viranomaisilla vaikuttaa olevan niin kuin aika tiukka suhtautuminen siihen aihepiiriin. Ja kyllä mä ajattelisin, että erityisesti kun puhutaan ihmisistä, joilla on jotain sellaisia kroonisia sairauksia, joiden kanssa he joutuu elää koko loppuelämänsä, niin toivoisi, että niin kuin ehkä kuunneltaisiin enemmän potilaita ja rohkeasti kokeiltaisiin niin kuin hoitomuotoja. Niin kuin olkoonkin, että musta vaikuttaa siltä, että lääkekannabiksesta niin kuin sitä koskeva lääketieteellinen tutkimusnäyttö on osittain niin kuin ristiriitosta ja keskeneräistä, mutta silleen, mun mielestä silti sellainen kokeilullisuus, kun miettii, että kyseessä on loppuelämänsä mahdollisesti voimakkaiden kiputilojen kanssa eläviä ihmisiä, niin olisi niin kuin inhimillinen ja järkevä lähestymistapa. Mirko, oletko samaa mieltä? En mä samaa mieltä ole, mutta me jotenkin jään miettimään sitä, että meillä on olemassa tässä yhteiskunnassa lääkeprosessit. Ja kun me puhutaan huumausaineista, niin me sotketaan mieluusti. En tiedä, onko tahalla vai vahingossa, mutta se, että jos on huumausaine, joka on siis laiton käyttää minun ilman reseptiä, tai sitten lääkkeenä käytettävä aine, niin sitä keskustelussa me sotketaan aika paljon sitä keskustelua. Ja mä en niin kuin näe, että lääkepolitiikka on sinällään huumausainepolitiikkaa muuten kuin, että siinä täytyy olla tosi tarkkana, että miten määrätään huumeiksi luokiteltavia aineita, kun niitä käytetään lääkkeenä. Eli viittaan nyt niin kuin näihin korvaushoitolääkkeisiin, bensodiazepiineihin, yleensä määrätyt ADHD-lääkkeet ja kannabis. Mutta kiistätkö sä sen, että MS-taudissa esimerkiksi tällä on ihan selvä indikaatio, että se voi auttaa potilaita? Mä en ole sinällään lääkäri, enkä lähde lääkäriä leikkimään, mutta
kyllä mä tiedän, että on niitä ihmisiä, jotka hyötyy kannabislääkkeestä, ihan niin kuin on ihmisiä, jotka opiattilääkkeestä tai jostain muustakin. En mä sitä kiistä. Ja se on musta ihan fine. Ja silloin se menee meidän olemassa olevan prosessin kautta, joka toimii, jota valvoo Fimea ja Valvira on siellä myöskin valvoo toimintaa. Ja se on ihan eri asia. Sitten toisaalta riski piilee siinä, että jos me katsotaan rapakon taakse jenkkeihin tai Kanadaa, missä on löyhästi määrätty opiaatteja, on löyhästi määrätty ADHD-lääkkeitä ja kannabista. Ja sitten ollaan todettu, että se käyttö on valtaväestön keskuudessa niin suurta, että sitten sit ollaan jo kädet aika sidottuja sen kanssa, että miten, että tehdäänkö on vallitsevasta tilasta laillinen vai laiton. Joo. USA-ongelmat on ihan omaa luokkaansa. Se on ihan eri varmaan kukaan kiistä, ei puhuta nyt niistä. Mm. Puhutaan vähän farmakologiasta tai siitä, että minkälaisia aineita nämä niin sanotut huumeet oikein on. Jos ajatellaan näitä tavallisimmin ihmisten tiedossa olevia aineita, opioidit, amfetamiinit, kannabis, kannabinoidit, alkoholi, nikotiini, kofeiini. Opioideihin luetaisiin tässä myöskin heroiini. Niin mitkä näistä ovat niin kuin addiktoivia ja mitkä näistä on niin kuin todella vaarallisia. Eikö farmakologiassa on kuitenkin semmoinen periaate, että se on se annos, joka tekee myrkyn. Että pieninä annoksina mikä tahansa voi olla hyödyllistä tai harmitonta, mutta tietyn rajan jälkeen se vasta muuttuu myrkyksi. Eli minkä takia näistä luettelemistani psykoaktiivisista aineista osa on laittomia huumeita, osa on lääkkeitä ja osa on vain virkistysaineita? Meillä on huumausainelainsäädäntö täydentyy jatkuvasti ja meillä on lähes 1000 huumausaineeksi luokiteltavaa ainetta Suomessa. Eli eihän meistä kukaan niitä osaa luetella suorilta. Molekyylirakenteet on pieniä eroja ja kyllä mä nyt ajattelen niin, että kyllä se aine on myrkkyä. Se, että miten se annostellaan, niin se on todella ratkaisee sen, että onko se hengenvaarallista vai ei ja miten sitä voidaan käyttää. Ja jotenkin ajattelen niin myöskin, että joku lääkeaine voi auttaa esimerkiksi leikkauksen yhteydessä tai keskittymisessä tai mielenterveyden problematiikassa, mutta silloin sen punnitsee lääkäri ja se tutkimusnäyttö tulee sieltä niin kuin meidän normaalin lääkeprosessin kautta. Nämä lääkkeet ei sovellu niin kuin tuommoinen apteekkiin niin kuin tämmöiseen itsehoitolääkkeeksi. Joo. Usein kannabista puolustellaan tai kannabiksen vapauttamista puolustellaan sillä, että se ei ole kovin paljon haitallisempi aine kuin alkoholi, joka on valtion erityisessä suojeluksessa oleva huumausaine. Henri, sulla lienee tästä jonkinlainen näkemys, että mistä se johtuu, että joku aine on laiton ja joku on laillinen? Onko sillä mitään lääketieteellisiä perusteluja? No enemmän musta tuntuu, että se on seurausta tai vaikuttaa, että se on seurausta historiallisista sattumuksista, että alkoholilla on esimerkiksi pitkä käyttöhistoria täällä päin maailmaa ja monissa niissä maissa, joissa se on se keskeinen ensisijainen päihde, että se on varmasti syy sille, minkä takia se on eri tavalla hyväksytty. Että se huumeen ja päihteen erohan on se, että huume on laiton päihde ja lääkkeen ja päihteen tai lääkkeen ja huumeen ero on käyttökonteksti paljolti. Että kun me käytetään siinä niin kuin lääketieteellisessä kontekstissa, niin on helpompi nähdä se, että kyseessä on lääke. Mutta on ihan ilmeistä, jos miettii vaikka tätä opioidikriisiä, josta niin kuin Suomessakin kärsitään, vaikka ei samassa mittakaavassa kuin Yhdysvalloissa, niin kyllä siinäkin, niin kuin jotta voitaisiin ymmärtää, että mistä ne päihdeongelmat johtuu, niin pitäisi pyrkiä ymmärtää sitä, niin kuin niitä tavoitteita, joita ihmisillä sen päihteiden käytöllä on. Että varmaan aika suuri osa opioiden käyttäjistä kokee myös joko henkistä tai fyysistä jonkinlaista kipua, jota pyritään lääkitsemään. Olkoonkin, että se lääkitseminen saattaa sitten jäädä niin kuin kokonaiskuvassa miinuksen puolelle. Siinä mennään niin sanotusti överiksi. Et siinä on joku tällainen niin kuin lääkinnällinen pyrkimys usein. Ja usein musta vaikuttaa siltä, että just kun katsotaan opioiden ja muidenkin päihteiden ongelmakäyttöä, niin ihmisellä ei ole ehkä tarpeellisia työkaluja, sosiaalista tukea, muita vastaavia elementtejä, jotka vois niin kuin muilla tavoilla auttaa niin kuin käsittelemään vaikka sitä elämässä olevaa kipua. Tästä mun mielestä kaikkinensa pitäisi puhua paljon enemmän, että mitä kaikkea siellä päihdeongelmien taustalla on. Taustalla on varmaan jokaisella yksilöllä jonkinlainen halu tai tarve tai uteliaisuus aloittaa se käyttö jollakin. Niin mikä Mirkka sun mielestä on se syy, joka johtaa näihin addiktioihin eli riippuvuuteen? Miksi joku jää koukkuun, jos vaikka nyt puhutaan kannabiksesta tai alkoholista tai näistä?
mikä saa ihmisen aloittamaan? Kaikki tietää, että se on vaarallista. Siihen voi jäädä koukkuun, täällä aloita. Mutta sitten kuitenkin nuoret kokeilee, osa jää koukkuun, osa ei jää. Mikä se on, kun sä oot puhunut näiden käyttäjien kanssa ja tiedät tämän ongelman, niin mikä sun oma näkemys on siitä? Ei ole mitään yksiselitteistä syytä olemassakaan. Ja ihan niin kuin, että meidän kenenkään lapset ei ole turvassa suorilta. Että ei voi sanoa, että kun mä oon hyvä äiti, niin mun lapset on turvassa. Haluaisin tuudittautua siihen ajatukseen. Mutta mitä mä oon tehnyt noita arvioita hoidon tarpeeseen liittyen ja tämmöisiä laajoikin keskusteluja käynyt huumeiden käyttäjien ja niin kuin huumeriippuvuussairaiden ihmisten kanssa, niin kyllä siellä on moninaisia. Siellä on ihan järkyttäviä traumoja. Siis puhutaan ihan niin kuin väkivallasta, insestistä, kaltoinkohtelusta, kaikkea mitä karmeuksia maailmasta voi löytyä. Mutta sitten siellä taustalla voi olla vaan se hetki, kun sä oot jotenkin silleen, että millään ei ole mitään väliä. Ja sä joku onnistuu just siihen hetkeen tarjoamaan päihdettä. Se, miten se riippuvuus syntyy, niin ihan samalla lailla kuin alkoholiriippuvuus syntyy juomalla, niin huumeriippuvuus syntyy käyttämällä huumeita. Ja kemiallisesti vai sosiaalisesti? Sekä että. Riippuu aineesta. Ja niin kuin mä sanoin, että jos puhutaan lähes 1000 aineesta, niin mä väitän, että se aine, mikä on Henrille vaarallinen, niin voi olla, että se ei ole mulle ollenkaan vaarallinen ja päinvastoin. Eli riippuu myös sitä, että millaisia me ollaan persoonina. Toiset tykkää juhlia läpi yö ja toiset tykkää rauhoittua kotiin ja käpertyy omiin ajatuksiin. Jos mä haen näitä ratkaisuja nyt tähän, niin monissa muissa maissa on tehty erilaisia, otettu erilaisia askeleita päihteiden laillistamisen suuntaan. Ja päinvastoinkin. Ja toiseen suuntaan toki, mutta nyt lähinnä kai, koska tässä on ollut keskustelussa, että pitäisikö meillä legalisoida. Niin otetaan esimerkiksi Portugalin tapaus ja Tanskan tapaus. Portugalissa on menty aika radikaalisti siis myöskin muiden kuin kannabiksen niin kuin laillistamisen tai ainakin dekriminalisoinnin suuntaan. Ja Tanskassa on yritetty näitä sosiaalisilla keinoilla vähentää näitä huumehaittoja, eikö näin? Niin olisiko näistä jommasta kummasta Suomelle niin kuin malliksi? Kumpi haluaa vastata? Sä tiedät ainakin Tanskan tapauksen aika hyvin. Tiedän Portugalinkin. Molemmissa on käynyt paikallisesti katsomassa, miten hommat siellä toimii. Ja seuraan kyllä koko ajan näitä. Mutta jos mä ajattelen, niin kyllähän se kansakunnan historia siellä vaikuttaa kanssa. Jos Portugalia ajatellaan, se on ollut poliisivaltio, siellä on ollut diktatuuri. Ja sen jälkeen sitten siellä tilanne on ollut se, että heroiinin ongelmakäyttö on ollut tosi vahvaa. Siellä on saatettu hoitolaitoksesta soittaa poliisi, että täällä on huumeriippuvainen. Niin se meininki on jotain ihan eri kuin täällä Suomessa. Ja siis oli. Oli. Joo. Hyvin erilaista. Joo. Kuin Suomessa, anteeksi. Ja sitten toisekseen niin kuin se tilanne oli, että aineet, joita käytettiin, oli eri kuin meillä. Siellä lähdettiin tekemään kokonaisvaltainen uudistus. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä päästään hoitoon helposti. Siellä on korvaushoitoon pääsy paljon helpompaa kuin täällä. Siellä niin kuin tehtiin tämä lainsäädäntöuudistus, mutta ei se tarkoita sitä, että sä voit ihan käyttää vapaasti mitä vaan, missä vaan. Joo. Siihen puututaan oikeasti aika paljon tiukemmin ja rankemmin. Tanskassa on sitten käyttöhuoneet ja sen tyyppiset ratkaisut. Ja niillä pyritään pitämään ihmisiä hengissä. Et kun meilläkin huumekuolemat kasvaa, niin meidän on pakko lähteä hakemaan semmoista. Sä painotat nimenomaan tätä, että pidetään ihmiset hengissä, yritetään auttaa heitä selviämään tästä riippuvuudesta ja sitä kautta. Ehdottomasti lähden siitä, että ihmisen henki on aina sen arvoinen, että pitää ihmistä auttaa pysymään hengissä ja se on niin kuin se ensimmäinen asia. Henri, mitä Portugalin ja Tanskan malli kertoo sulle? Joo, siis Portugalissa tosiaan ei ole laillistettu, vaan dekriminalisoitu käyttö, eli siellä ei ole. Joo. Siis saatavuuslaillista. Ja niin, kyllä musta vaikuttaa siltä, että se oli Portugalissa hyvä ratkaisu ja siellä ei ole toteutunut tosiaan esimerkiksi niin kuin just käytön lisääntymiseen tai muuhun niin kuin liittyvät pelot. Siis käyttö on kyllä lisääntynyt Portugalissa, kuten muissakin Euroopan maissa, mutta tällä nyt ei näytä olevan suoraa yhteyttä. Ja ylipäänsä musta vaikuttaa siltä, että käytön rangaistavuudella ei yksinkertaisesti ole merkittävää yhteyttä käyttömääriin. Käyttöstatistiikat kulkee niin kuin siitä riippumattomana. Portugalissa tehtiin muutakin, kuten Mirka toi esiin tuossa, kuin se dekriminalisointi, mutta musta pitäisi kysyä enemmän sitä, että millä perusteella sitä käytön kriminalisointia, käytön rangaistavuutta jatketaan.
millä tieteellisillä perusteilla Suomessa myös. Mä en ole vakuuttunut siitä, että sille olisi hyviä perusteita. Ja Tanskassa, kuten useammassa muussakin Euroopan maassa, tosiaan on näitä valvottuja käyttötiloja, jotka on mun mielestä myöskin tieteellisen näytön valossa perusteltu. Niin kuin ei mikään hopealuoti ongelman ratkaisuun, mutta ne vähentää esimerkiksi kaduilla ilmenevää niin kuin huumeiden käyttöä ja tarjoaa hoitokontaktia myös ihmisille, joilla sellaista muuta ei välttämättä ole. No, tässä päästiin yksimielisyyteen siihen, että haittojen vähentäminen on meidän kaikkien yhteinen tavoite. Ja nyt, meillä on nyt tavoitteena päästä taas katsojat hetkeksi mainosten pariin. Eli pysykää kanavalla, palaamme kohta. Olen Danita Westfall Alfa TV:ltä. Kiitämme kaikkia uusia sijoittajia osakkeiden ostosta. Uusia omistajia onkin nyt yli 1200. Kanavaan on sijoitettu lähes 2,5 miljoonaa euroa. Tämä on tärkeä ja ajankohtainen tiedotus teille katsojille. Sijoittajat ovat toivoneet pidennystä merkintäaikaan ja siksi päätimme jatkaa julkista osakeantia lokakuun loppuun asti. Alfa TV on kokonaan suomalaisessa omistuksessa oleva valtakunnallinen televisiokanava. Ohjelmistossa on erityisen paljon asia- ja ajankohtaisohjelmia sekä viihdettä ja kulttuuria. Lähitulevaisuudessa aloitamme oman uutistoimituksemme tuottamat uutislähetykset. Alfa TV:n toiminnan lähtökohtana on sananvapaus, välittäminen ja halu palvella ihmisiä. Liity mukaan sijoittajajoukkoon ja olet mukana mediatalomme kasvutarinassa. Olet hyvässä seurassa. Voit tehdä osakemerkinnän helposti ja turvallisesti osoitteessa alfatv.fi/osakeanti. Minä olen Kyösti Mäki-Mattila. Olet hyvässä seurassa. Terveyssummit on sarja sinulle, joka haluat ennakoiden vastata sekä omasta että läheistäsi terveydestä ja hyvinvoinnista. Ajankohtaisina aiheinamme immuniteetti, korona sekä erityisesti long covid ja rokotukset sekä niiden vaikutukset. Perehdymme myös lisäravinteisiin, niiden valmistuksen laatuun sekä verkkokaupan turvallisuuteen. Saat myös loistavia vinkkejä terveysoireiden juurisyiden hoitoon. Tervetuloa mukaan! I've made so many friends in the gardens. If everyone were able to have the experience that I've had, it's a great thing. And I feel like if we support each other, then we all have enough. It's lovely to feel that. Silkkitie Erämaa Ralli kulkee osittain muinaisen Silkkitien reittiä. Koosteessa päästään seuraamaan vuoden 2021 rallin jännittäviä tapahtumia, jotka ovat ajettu eri puolella Aasiaa. Tervetuloa takaisin Tavallisen Virtasen seuraan. Me puhumme huumeista, päihteistä, lääkkeistä, niiden käytöstä ja haitoista. Henri Soinnunmaa ja Mirka, nyt mä olisin sun... Vainikka. Yksi asia, mikä jäi tässä mainitsematta vielä, kun puhuttiin äsken näistä eri aineista, niin on tällaiset hallusinogeenit.
joiden tutkimus on esimerkiksi Yhdysvalloissa edistynyt viime vuosina aika paljon, ja hallusinogeenia voidaan käyttää nyt psyyken lääkkeinä. Onko teillä tietoa siitä, että onko tämä huumeryhmä, huumausaineiden ryhmä pääsemässä eroon tästä stigmastaan, että se on pelkästään haitallinen huume? Onko Henri perehtynyt tähän asiaan? No joo, siis selkeästi niin kun se stigma, että se olisi pelkästään huume, on poistumassa, koska tämä tämänhetkinen lääketieteellinen kiinnostus, jossa siis on kyse siitä, että esimerkiksi LSDn ja psilosybiinin kaltaisia yhdisteitä, niin halutaan tutkia psykoterapian apuvälineenä. Ja psilosybiini, joka, onko tämä niin kuin sienistä? Joo, se on siis, ei tosin näissä tutkimuskonteksteissa, niissä se on synteettistä, mutta myös joo, näitä niin, kuin niin sanottuja taikasieniä. Mutta eli tässä näissä tutkimuksissa, ja on siis alustavaa lupaavaa tutkimusnäyttöä, vaikuttaa siltä, että yksi tai kaksi hoitokertaa yhdistettynä tällaiseen psykoterapeuttiseen kontekstiin, niin voi olla merkittäväksi avuksi esimerkiksi addiktiohoidossa, masennushoidossa, ja sitten yksi, jota on kanssa tutkittu, on niin kuin tällaisten terminaalisairauksien tai niihin liittyvässä kuolemanpelossa. Tutkimusnäyttö on vielä alustavaa, mutta kiinnostus tätä kohtaan on tosi suurta, koska meille ei kauheasti ole tullut uusia tehokkaita psyykelääkkeitä. Ja erona esimerkiksi tällaisiin tyypillisiin masennuslääkkeisiin, vaikka joita käytetään jatkuvasti, niin nämä niin kuin huomattavasti harvemmin käytettyjä hoitomuotoja. Mirko, tutkitaanko näitä aineita riittävästi, niiden farmakologista tehoa ja vaikutusta, ja vai onko meillä rajattu tämän tieteellisen tutkimuksen ulkopuolelle näitä huumeita sen takia, että ne on niin kuin pahoja, ne on leimattu laittomuuden takia niin pahoiksi? Mä en kyllä sillä lailla usko siihen, että kun mä ajattelen käytännön tuolla hoitotyössäkin olleena ja näin, niin kyllä meidän psykiatrit niin kuin arvioi oikeasti sitä, että mikä auttaa ihmistä parhaimmalla teholla. Ja jos me ajatellaan vaikka lääkekannabista, niin siinä esimerkiksi se ihmisen kokema hyöty versus tutkimusnäytöllinen hyöty, niin siinä on aika iso blokki. Ja aika useissa lääkkeissä ne on aika lähekkäin, tutkimusnäyttö ja ihmisen kokemus tukee toinen toisiaan. Ja silloin, kun ne on kaukana toisistaan, niin silloin ollaan just siinä ehkä päihderiippuvuuden ytimessä myöskin välillä. Eli siinä, että kun mä koen, että tämä lääke auttaa minua todella hyvin, mutta kaikki muut näkee, että ei auta, niin silloin ollaan jotenkin siinä tilanteessa, että olenko minä paras asiantuntija vai onko se lääkäri tai joku muu. Mutta siis tutkimusta tarvitaan lisää, siitä lienet samaa mieltä. Että tutkimusta tarvitaan huumeista lisää, ja totta kai yhteiskunnassa tarvitaan aina tutkimusta, en sitä kiistä. Että meidän sivistynyt yhteiskunta pohjaa poliittisen päätöksenteonkin tutkimustiedolle, ja aina valiokunnat kuulee. Elikkä näinhän on, mutta nämä kaikki asiat, niin kuin rangaistavuuden poisto tai dekriminalisaatio, ihan mistä vaan asiasta huumeisiin liittyen puhutaan, niin yleensä meillä puuttuu näkökulmista tutkimustietoa. Ja sitä ei oikeasti ole saatavillaan, koska tämä on sen verran vaikea aihe ja taputkia. Mä kaalasin tätä varten läpi pienen pinon eri tutkimuksia, tämmöisiä meta-analyysiä tai katsaustutkimuksia, joissa oli koottu niin kuin nimenomaan kannabiksen vapauttamisen hyötyjä ja haittoja. Ja niissä nyt yleensä oli johtopäätöksenä se, että näyttö ei ole vielä riittävää, vaaka ei kallistu selvästi kumpaankaan suuntaan. Tämä on se, millä lopataan, että sanotaan tutkimusnäytöstä, mutta ei ehkä pystytä sanoa että oikeasti, että miten vaaka kallistuu. Ja jos mä ajattelen silloin, kun mä oon tullut tähän huumepuolelle ja valmistunut hoitajaksi 90-luvun lopulla, niin se aika oli aika erilaista, oli hyvin politisoitunutta tämä huumekeskustelu ja puhuttiin terveysneuvontatyöstä ja huumeen käyttövälineistä ja rikoksentekovälineistä oikeastaan, kun puhuttiin neuloista, ruiskuista. Nyt me mahutaan samoihin pöytyihin keskustelemaan ja hakemaan kompromisseja, ja se on musta parempi kuin se, että nämä ylipolitisoituu. Joo. Sä mainitsit tuossa tuon rikoksentekoväline-sanan, että huumausaine on rikoksentekoväline ja sen käyttö. Se oli 90-luvun. Oli, joo. No, tämä on mielenkiintoista, koska siis huumeiden saatavuushan on niin kuin globaalisti niin kuin kasvanut viime vuosikymmeninä. Ja nythän meillä on mielenkiintoinen tilanne kansainvälispoliittisesti, kun Afganistanissa vaihtui valta ja se uusi Taliban-hallinto ilmeisesti joutuu rahoittamaan toimintansa lähinnä huumekaupalla, koska heillä ei ole juuri muita vientituotteita ja muutenkin se maa on taloudellisessa boikotissa.
miten paha tämä tilanne on, tämä kansainvälinen tämä huumekaupan niin kuin kasvu? Mitä mieltä te olette siitä, miten se vaikuttaa maailmanpolitiikkaan? Minusta ainakin niin kuin on ilmeistä, että sellaiset kannustimet siihen, että siihen tulee jatkuvasti vaan enemmän niin kuin rikollisjärjestöjen taholta kiinnostusta ja panostusta on valtavat, koska siellä on tosi paljon rahaa. Se on semmoinen niin kuin alati kasvava niin kuin yhteiskunnan alue. Ja musta vaikuttaa siltä, että vaikkakin poliisi on sikäli tehokas, että jos poliisille annetaan lisää resursseja, niin poliisi kyllä saa lisää kiinni huumekauppiaita, mutta se valitettavasti ei näytä johtavan siihen, että se tarjolla olevien huumeiden määrä vähenee, koska se tyhjiö, se niin kuin mahdollisuus tehdä rahaa on niin valtava, että musta tuntuu vaikealta hahmottaa, että mikä se ratkaisu tulee olemaan ilman, että me aletaan puhua siitä, että voisiko jonkinlainen yhteiskunnan sääntely tulla mukaan siihen nykyistä enemmän. Miten toi peli voitetaan, kun mitä tehokkaammin poliisi toimii, niin sitä kovemmat otteet rikollisjärjestöt ottaa käyttöön. Joo. Me mainittiin jo tämä sotahuumeita vastaan. Sä sanoit siihen vastalauseesi, mutta siis tosiaan nyt on kulunut 50 vuotta siitä, kun Yhdysvaltain presidentti Richard Nixon julisti sodan huumeita vastaan kesällä 1971. Niin 50 vuodessa, mitä nyt oikeasti saatu aikaan, vai onko tämä ollut juoksemista virvatulien perässä? Fool's errand, niin kuin englanniksi sanotaan. Voisi ehkä niinkin sanoa, mutta kyllähän me ollaan saatu niin kuin YK:n tasolla aikaan yhteisiä sopimuksia ja diilausta. Ja jos me seurataan vaikka YK:n huumausainekokouksien keskustelua, niin kyllähän globaalisti tilanne on tosi erilainen. Mutta siellä kuitenkin pyritään hakemaan konsensusta ja se on jo yksi iso tehtävä. Tuosta rikollisuudesta, mistä puhuitte äsken, niin jotenkin ajattelen sen, että en usko, että rikollisuutta saadaan suitsittua kauhean helposti tässä globaalilla tasolla ja ammattimaista rikollisuutta vielä vähemmän. Ja rikollisuus on muuttunut kyllä väkivaltaisemmaksi, julmemmaksi ja globalisaatio ja verkko antaa sinne ihan uusia työvälineitä. Ja en usko myöskään siihen, etteikö verkon kautta tulevaisuudessakin hommata aineita. Globaalisti mä oon ehkä huolissaan sillä lailla Afrikasta, koska arviot on se, että Afrikassa huumeiden käyttö kasvaa enemmän. Ja sitten jos ajatellaan Talebanin tilannetta, niin sitä mä en ajattele, että se hirveästi Suomea vaikuttaa, että meillä ei kauheasti ole opiaatteja käytössä, jotka tulisi suoraan sieltä kautta, että meidän aineet tulee Euroopasta ja ne on muita. Mä oon itse miettinyt tätä asiaa viime aikoina, kun on tullut katsottua tuolta TV-sarjoja, italialaisia TV-sarjoja, Roberto Savianon romaaneihin perustuvat sarjat. Suosittelen muuten teillekin Camorra ja 000 ja sitten kolmas italialainen sarja, tämä Suburra. Aivan äärettömän julmaa touhua. Ja mulle tavallaan, ja ne vielä perustuu tositapahtumiin, nämä romaanit ja nämä TV-sarjat. Siellä niin tämmöistä on oikeasti olemassa aivan silmitöntä väkivaltaa ja mielettömiä rahasummia, aivan käsittämättömiä määriä huumeita, mitä kulkee maailmankaupassa. Ja me ollaan täällä lintukodossa, me keskustellaan siitä, että saako joku vähän pössytellä pilveä tuolla huvikseen vai lievittääkseen oireita. Mutta Tästä sodasta huumeita vastaan seurasi tavallaan kieltolaki, globaali kieltolaki, niin sanokaa nyt, että onko tästä ollut mitään hyötyä tästä sodasta huumeita vastaan? Henri? Tuo on haastava sillä, että mitä kaikkea se sota huumeita vastaan tarkoittaa. Että usein puhutaan, että meidän huumepolitiikka on täysin epäonnistunutta, niin eihän se ole täysin epäonnistunutta, niin kuin Mirkakin viittasi tuossa, niin se, mitä vaikka YK on, niin kuin, miten ne on muuttunut vuosikymmenten varrella humaanimpaan suuntaan, ja nykyään YK suosittelee myös jo niin kuin käytön dekriminalisointia ja tällä, että tuollaiset jutut, ja YK suosittelee myös näitä niin kuin ainetunnistuspalveluja ja käyttöhuoneita, joiden takana on kuitenkin niin kuin jokseenkin vahvaa tieteellistä näyttöä. Niin, että tässä ollaan onnistuttu tekemään monia hyviä asioita, mutta mä luulen, että toi pyrkimys repressoida huumemarkkinoita taistelemalla niitä vastaan, niin se tulee olemaan semmoinen väkivallan ja inhimillisen kärsimyksen sykli, joka tulee jatkuu. Ja mä pahoin pelkään,
että mitä kauemmin menee siinä, että me keksitään joku keino yhteiskuntana ottaa ne markkinat niin kuin valvontaan, säännellyksi, verotetuksi, niin sitä suurempi valta noilla rikollisjärjestöillä tulee olemaan. Joo, me verrattiin tuossa äsken Tanskaa ja Portugalia, kahta Euroopan maata, mutta latinalaisesta Amerikasta voitaisiin ottaa kaksi vastakkaista esimerkkiä. Meksikon, joka käy sotaa huumeita vastaan, ja Uruguayn, joka vapautti kannabiskaupan. Niin herättääkö tämä sinussa sympatiaa Uruguayn ratkaisua kohtaan? No siis sinällään näissä maissa tilanne on aika erilainen kanssa. Ehkä Meksikossa niin kuin kaikki tietää, minkälaisia ihmisoikeusongelmia siellä on ja millaista julmettua väkivaltaa. Uruguayssa oltiin siinä tilanteessa, että päädyttiin tekemään ja ensimmäisten joukossa, niin kyllä siellä on omat haasteensa. Ja en mä tiedä yhtään maata, jossa ei myöskin olisi haasteita siitä, jos kannabiksen käyttö on sallitumpaa. Esimerkiksi Hollannistakin tulee tutkimuksia, miten se kannabiksen käyttö vaikuttaa ihmisten psyykeen ja psyykkisiin problematiikkaan, että voisi vähentyä, jos kannabista ei käytettäisi siinä mittakaavassa. Mä haluaisin kommentoida tähän, että kun mä just tätä keskustelua tähän valmistautuessa päivitin tietoja niin just noista kannabiksen laillistamista koskevista tutkimuksista, ja musta näyttää siltä, että kannabiksen laillistaminen jonkin verran lisää kannabikseen liittyviä haittoja. Mä sanon silti, että toi kokonaisuudessaan toi huumesodan tuhoisat vaikutukset, se näkökulma täytyy ottaa huomioon. Tuossa ei voida katsoa pelkästään niitä kannabiksen haittoja. Meidän täytyy oikeasti katsoa kokonaisuutena, mitä se tekee, kun me jatketaan sitä nykytilannetta. Oletko samaa mieltä? Mä oon samaa mieltä. Joo. En kaikesta tosta, mutta siitä, että meidän pitää katsoa kokonaisuutta. Joo. Ja se, että jos me ajatellaan, että meillä on 1000 huumetta suunnilleen, niin ei me voida tehdä jokaiselle omaa lainsäädäntöä ja miettiä jokaista yksittäiskohtana. Mun viimeinen kysymys koskee tätä valtion huumemonopolia, eli Alkoa. Mitä sille pitäisi tehdä? Oletteko nykyisen Alkon kannalla vai pitäisikö se jotenkin pistää uusiksi? Ihan lyhyesti. Se ei ehkä irti huumeista ryntonttiin sillä lailla kuulu, mutta kyllä mä kannatan monopoleja, jos puhutaan Veikkausta tai Alkoa. Henri, lyhyesti. Ei ole mitenkään kammottava tilanne mun mielestä sen suhteen. Selvä. Kiitos teille tästä keskustelusta. Ja tänään on tiistai. Huomenna on vuorossa Sanna Ukkola Live, jossa keskustellaan kansanedustaja Sebastian Tynkkysen vihapuhekäräjistä. Ja vieraana ovat kansanedustajat Anna Kontula ja Heikki Westman. Ja tavallinen Virtanen palaa tähän samaan paikkaan ensi tiistaina kello 19.30. Kiitos seurasta ja hyvää yötä. Hankitaan töitä niille eläkeläisille, jotka haluavat vapaaehtoisesti hommiin. Jättihanke vapaaehtoisesta työnteosta yli 65-vuotiaille on jo alkanut. Luvassa